Eli tervetuloa mukaan ja puhutaan tänään marjastuksesta ja sienestyksestä. Eli teema on luonto ja ympäristö, yksi iso aihe, josta riittää paljon puhumista. Maria, kun on syksy, niin käytkö sä usein metsässä keräämässä marjoja tai sieniä? Tykkäätkö marjastaa tai sienestää? Minä tukaan, mutta minä en ole koskaan käynyt Marjassa. En ole koskaan käynyt marjassa. Marjassa ja sienestyssä. Joo. Mutta minä tiedän, että suomalaiset kauvat usein syksyssä sienimisestä. Ja nyt on paljon verkkokurssia, joissa he opittavat, että millainen sienet ovat myrkyllisiä ja millainen tuotavia. Mutta minä en vielä käynyt Marjassa. Joo, marjat on ehkä vähän helpompi siinä. Voi tietää helposti, että mikä on hyvä marja ja mikä ei, mutta sienet on joskus vähän vaikea erottaa, koska aika samannäköinen voi olla tosi myrkyllinen sieni ja sitten toinen vähän samannäköinen voi olla tosi hyvä. Joo. Joo, entäs Liina, käytkö sä marjassa tai sienessä? Joo, tavallinen joka kesä mä menin perheeni kanssa mansikantila ja joku syyskuuta mä menin lasteni kanssa metsään ja poimme mustikoita. Aha. Joo. Joo, ihan sama kuin mun isä ja äiti ja mun yksi lapsi, he käyvät aina joka syksy paljon poimimassa mustikoita ja puolukoita. Ja mä myös tykkään. Mä menisin mielelläni, mutta he keräävät niin paljon, että mulla ei ole mitään paikkaa niille. Joo. Ei ole tarvinnut moneen vuoteen. Joo, mutta sieniä en ole koskaan poimannut Suomessa. Okei, joo. Miksi et ole? Koska minä en tiedä, mikä on myrkyllinen vai satutta. Onko? Aha, ei, joo. Ei. Mä menin sekaisin. Ei. En tiedä, mikä on myrkkysieni. Se on ihan hyvä. Joo. Joo, kyllä. Eli se on tosi tärkeää kyllä, että tietää, mitä siellä poimii, jos menee metsään. Okei. Pelataan. Hyvä, kun siksi olen iloinen, että teitä on nyt kaksi paikalla. Pelataan ihan vähän pieni reaktiopeli ensin. Muuten, Liina, onko tämä hyvä sieni? Haluatko syödä tämän punaisen sienen? Hei. Hei. Se näkö on hyvältä ja on kaunis, mutta mä luulen, että se on myrkyllinen. Kyllä, se on myrkkysieni. Se on punainen kärpäsieni. Ja tähän voisi laittaa varoituksen. Älä syö. Se on myrkyllinen. Siinä on myrkkyä, eli se on myrkkysieni, on punainen kärpässieni ja valkoinen kärpässieni, niin ei ole hyvä idea maistaa. Joo, mutta peli menee sillä tavalla, että nyt ensin toinen teistä sanoo yhden lauseen ja sitten toinen henkilö reagoi oikealla tavalla.
Ja nyt mä voin aloittaa. Ja vaikka Maria reagoi sä mun lauseeseen. Me voidaan aloittaa täältä ja sitten sen jälkeen keksitään ihan omia lauseita. Maria, mä inhoan puolukkoita. Sä olit oikeassa. Niin on. Minäkin en tukkaa puolikoista. Okei. Okay. Nyt Maria sanoi joku väite ja sitten Liina reagoi. Okei. Okay. Liina, minä en ole koskaan käynyt Marjassa metsässä. Mä luulen, että sinä pitää kokeilla sitä, koska siellä on kaunis paikka. Sinä voi nauttia luonnosta. Okei. Ja Liina sanoi minulle joku väite. Minä yritän reagoida sinun väitteeseen. Voit käyttää näitä tai voi olla oma. Katsotaan. Minun pihalla kasvaa karpaloita. Ei ole totta. En usko. Ei voi olla, koska niitä kasvaa vain Lapissa ja saaristossa. Joo. Okei. Ja hyvä. Hyvät reaktiot. Ja tässä on esimerkkejä. Jos tämä on sulle uusi asia, niin sä voit esimerkiksi reagoida, ahaa, aijaa, vai niin, joku tämän tyyppinen. Tai sit jos se on yllätys sulle, niin ahaa, aijaa, oho, vau, ihanko totta, ei kai, joku tämän tyyppinen sopii. Ja aha. Tuossa äsken olikin, Maria sanoi, että joo, tämä on ihan totta, sä olet oikeassa, niin on totta, aivan, mä olen samaa mieltä. Tai tuossa kun Liina äsken kertoi, esitti oman väitteen, niin mä en usko, mä olisin voinut sanoa, että eikä. Ei ole totta, ei voi olla mahdollista, eipäs, ei voi olla karpaloita pihalla esimerkiksi. Niin sä voit käyttää, tässä on esimerkkejä, mutta tässä ei ole kaikki. Otetaan vielä yksi kierros ja Maria, oho, tuolla menee karhu. Ihan totta. On varmasti yllätys. Joo. Oletko varma? Joo. Okei. Hyvä. Joo. Ja Maria sano Liinalle joku väite. Olin kuullut tänään aamulla punainen karpa sieniä. Anteeksi, en kuulu hyvin, voisitko tuista? Okei. Minä soin aamulla punainen karpa sieniä. Ahaa. En osko, koska se on myrkyllinen. En osko. Joo. Joo, toivottavasti et ole syönyt. Joo. Hyvä. Okei. Vielä yksi minulle. Mä luulen, että sinä tänään menit mansikan tilaa poimaan mansikka. Joo. Olisin ehkä voinut mennä, mutta en ole koskaan käynyt mansikkatilalla. Ehkä. Joo, hyvä idea. Voisin mennä. Joo. Okei. Mutta tämän tyyppistä peliä voi pelata kotona tai jos on joku ystävä juuri siksi, että
löytyy niitä erilaisia reaktioita ja siinä oli vain muutama esimerkki. Kiitos hyvistä esimerkkeistä. Ja oikeita vastauksia voi olla tosi monta. No, tässä on muutamia kysymyksiä. Ja nyt voisitte kysyä toisiltanne muutaman näistä kysymyksistä. Eli Maria kysy Liinalta vaikka 2 näistä kysymyksistä ja Liina kysy Marialta 2 kysymystä. Saatte ihan vapaasti valita, mikä se kysymys on. Okei. Okay. Liina, saako marjoja ja sieniä poimia metsästä vapaasti? Mä luulen joo. Joo, se on mahdollista poimia vapaasti metsässä. Okay. Ja voiko sun kotimaassasi poimia marjoja ja sieniä vapaasti? Aha, ei valitettavasti. Mun kotimaassa ei ole marjoja, esimerkiksi mansikka tai mustikka. Sieniä joo, mutta marjoja ei ole. Ei kasva siellä. Aha, joo. Onko siellä on sitten varmasti paljon erilaisia hedelmiä. Ei marjoja, mutta hedelmiä. Joo. Hedelmiä okay. Joo, mutta marjoja joo. Ei ole. Joo. Joo, ja täällä on sitten taas tosi vähän hedelmiä, on vain ehkä omena ja päärynä. Okei. Okay. Liina, sun vuoro. Okei. Okay. Maria, mitkä ovat Suomen 3 tavallista marjaa? Mä luulin mansikka tietysti, mustikka ja vadelmia. Joo. Joo. Oletko sä, Liina, samaa mieltä? Joo, ja vielä pulkka. Puolukka. Joo, kyllä. Ne on varmaan niitä ehkä tavallisimpia. Hyvä, vielä toinen kysymys. Maria, mistä marjoista tykkäät? Minä luulin, että minä tukaan mansikoita enemmän, koska mansikoita on makeita ja varsinkin suomalainen mansikoita on niin hyvä. Minun omassa kotimaassa mansikoita ei ole samanlainen kuin Suomessa. Ja minä tukkaan suomalainen mansikoita. Joo, ja suomalainen mustikkapiirakka on tosi makeita ja tosi hyvältä. Mustikka ei ole makeita, minä luulen, mutta minä luulen, että mustikoja sisältävät paljon vitamiinia, esimerkiksi vitamiin C. Se on hyvä. Se on terveellistä. Joo, totta. Kyllä, ne ovat antioksidantteja ja sitten myös sisältävät paljon vitamiineja. Mä haluan C-vitamiinia. Noin, nyt vielä yksi i tonne, mutta en näe, mihin se menee. Oikein hyvä, tämä riittää. Ja onko teillä joku sieni, jonka tunnet Suomesta? Onko tämä sieni tuttu? Joo. Joo. Tiedätkö nimen? Kantariini. Joo. Jos näet tämän sienen metsässä, niin pelkäätkö ottaa? Se on aika helppo tunnistaa. Joo. Ei pelkää. Joo. Suosittelen, koska en tiedä mitään myrkkysientä, joka olisi vähän samannäköinen. On toinen sieni, joka on vähän
vähän muistuttaa kantarellia. Se on mutta se siinä ei ole, se ei ole myrkyllinen, se vaan ei ole niin superhyvän makuinen. Mutta ihan ok. Mutta ajattelen, että kantarelli on aika turvallinen sieni aloittaa, jos ei tunne suomalaisia sieniä vielä. Hyvä. Mä laitan tämän dokumentin sitten videon alle, niin jos sä haluat, täällä on Mustikka Go-peli ja sitten täällä on myös tällaisia marjapelejä lisää, niin sä voit niitä katsoa myöhemmin, jos sua kiinnostaa lisää. Mutta mennään, koska te olette valmistautumassa ykitestiin, niin tehdään vähän sellaisia teemoja, mitä siellä on. Ja nyt kun teitä on kaksi tässä, valitaan yksi dialogi. Ja tämä on nyt vapaa dialogi, eli freestyle. Mutta valitaan yksi teema ja otetaan teille D tai E. Nyt saatte valita, kumman teeman haluatte. Eli haluatteko puhua, haluatteko puhua marjoista mieluummin vai haluatteko puhua sienikeitosta? Niin vaikka Maria, sä saat valita. Otetaanko pieni dialogi D:stä vai E:stä? Kumpi teema kiinnostaa enemmän? D. Okei, joo. No niin, eli situaatio on se, että olette metsässä poimimassa marjoja. Nyt ehkä marjoja, koska se oli tutumpi teille. Ja sitten tapaatte siellä toisenne ja ehkä keskustelette jotakin. Voitte aloittaa dialogin ihan vapaasti. Ensin tervehditte ja sitten muutama repliikki, muutama kysymys ja sitten te lähdette eri suuntiin, mitä sanotte. Ja nyt molemmat freestyle. Ja ehkä Maria, sä voit aloittaa ja sitten Liina reagoi, mitä Maria sanoo. Olkaa hyvä. Moi. Olitko metsässä poimimassa marjoja sieniä? Joo, hei. Kyllä mä olen metsässä poimia marjoja. Koska okay. Sieniä minä en tiedä, mikä on terveellistä, myrkyllinen voi olla. Okei. Minulla on kysymys marjoista. Onko tämä puolukka tai onko se lakkoita? Mitä anteeksi? Minä haluan kysyä, että mikä marja tämä on? Onko se puolukka tai onko se lakka? Se on puolukka. Ja se on tarvellista. Okei. Kiitos, koska olin ensimmäinen, koska olin paunut ensimmäinen kerta poimimassa marjoja ja en tiedä, minkälainen marja se ne ovat. Ja kiitos, että se kertoitte minulle. Joo, ja tervetuloa sinusta metsään. Ja mä poiman monta kertaa mielelläni marjoja. Okei, okay, joo, minä näin, koska sinulla on iso, sinun kori on ihan tauna marjoista. Haluatko? Ole hyvä. Kiitos. Kiitos, moi moi. Kiitoksia.
mä näen, että sun kori on ihan täynnä marjoja. Ja sitten Liina oli ystävällinen. Haluatko maistaa? Nyt en tiedä, maistoiko Maria. Ehkä hän maistoi nopeasti. Kiitos, hei hei. Sitten sä voit ehkä, Maria, sanoa tässä tilanteessa, että mun täytyy nyt mennä. Lapset odottavat. Voiko olla lapset autossa tai miehen kanssa? Okay. Ehkä jossakin jotakin. Ja sitten se on hyvä päättää, ainakin jos ykitestissä on dialogitehtävä, niin normaalisti lopeta kohteliaasti. Niin kiitos, hei hei. Oli hyviä marjoja. Ja minä voin sanoa, että hei kiitos, mutta minulla on vähän kiire ja tauti mennä nyt. Hei hei. Joo, kyllä, joo. Ja tämä on hyvä miettiä joku tällainen lopetus, koska siellä normaalisti aina on dialogissa aloitus ja lopetus. Tämä oli tänään freestyle. Siellä on ehkä vähän enemmän struktuuria, mutta mun mielestä teidän vapaa dialogi meni tosi hyvin. Sitä oli mukava kuulla ja se kuulosti tosi luonnolliselta. Anteeksi, mulla on kysymys. Tuleeko sama idea ykitesti? Ykitestissä on aina robotti siellä kertoo ne toiset repliikit, eli sä aina reagoit siihen. Ei ole koskaan paridialogi, niin kuin me nyt teimme harjoituksen vuoksi. Joo. Vaan siellä on aina ääni tulee tietokoneelta ja sinä reagoit siihen ääneen. Joo. Nyt harjoitellaan reagointitehtävää. Otetaan muutama reagointi ja Maria, tutustu tilanteeseen 1. Tämä on vähän ehkä samanlainen tilanne kuin äsken teidän dialogissa, mutta nyt sä haluat kysyä jotakin. Oletko valmis heti? Joo. Okei. Ja mä voin ottaa sulle vaikka täältä, puhutaan noin 20 sekuntia, ei pitkään. Eli aloita, ole hyvä. Okei, hei. Kiitos, mutta missäläinen marjat niin ovat? Onko niin suotavia? Ja mistä sinä asat? Ja onko sinä poimivat itse? Onko sinä poimit itse? Kiitos. Okei. Ovatko ne syötäviä? Mistä sinä löysit ne ja sitten poimitko sinä itsenne? Joo, poimitko itse. Joo. Ovatko ne myrkkymarjoja vai tavallisia? Joo, hyvä. Kiitos. No sitten Liina, tutustu tilanteeseen 2. Okei. Okay. Ja sitten kun olet valmis, niin mä annan sulle 20 sekuntia aikaa. Joo, olen valmis. Aloita puhuminen, nyt ole hyvä. Hei Ritva, mä haluaisin kysyä sinulta, mikä paikka sinä eilen kävit poimia marjoja? Voisitko toistaa paikkaa, koska mä unohdin, mikä paikka se oli. Jos mahdollista, vastata nyt. Kiitos. Missä sä olit eilen poimimassa marjoja? Voisitko toistaa tai voisitko sanoa uudestaan? Joo. Mä en muista enää sitä. Hyvä, kiitos. Ja sitten Marialle vielä numero 3, eli nyt on ne kantarellit ja sä haluat kysyä neuvoa. Hei äiti,
minä soitin, koska haluan kysyä, että missä paikassa minä voin löytää kanteliilia. Haluan laittaa kanteliilikeito. Voisitko neuvoa minua? Kiitos. Haluan tehdä keittoa. Voisitko neuvoa minua? Minua. Eli voisitko antaa mulle neuvoja, mutta voisitko neuvoa minua? Hyvä. Ja vielä yksi. Tämä tulee Liinalle numero 4. Sä löydät metsästä punaisia marjoja, mutta sä et tiedä, ovatko ne syötäviä. Ja joku mies tulee sinua vastaan. Sä puhut nyt miehen kanssa. Okei. Okay. Oletko valmis? Joo. Okei. Okay. Aloita, ole hyvä. Hei, anteeksi, voiko mä kysyä sinulta? Mä poimin punaisia sieniä, marjoja, mutta en tiedä, se oli mulla ensimmäinen kerta. Voisitko sanoa, onko se voi syödä vai ei? Hyvä, kiitos. Eli voisitko sanoa, voiko niitä syödä vai ei? Hyvä. Joo. Ihan hyvin näyttää siltä, että vaikka aluksi mietitte sitä, että onko sanavarastoa tähän, mutta ainakin nämä menee tosi sujuvasti. Onko jotakin kommentteja tähän tehtävään vai mennäänkö eteenpäin? Hyvät reaktiot. Toivotaan, että oikeasti minä voin vastata hyvin, koska en tiedä, mä olen jännittäjä, en tiedä. Joo, mutta se jännitys kuuluu myös asiaan ja se voi olla ehkä ihan, jos ei ole liian jännittynyt, niin se voi olla ihan hyvä, mutta ne on aika tällaisia yleisiä tehtäviä kuitenkin, eli ei tarvitse tietää esimerkiksi, jos on joku metsäasia, niin ei tarvitse tietää niiden lajeja tai tarkempia nimiä, vaan ihan yleisesti, niin kuin nyt olette puhuneetkin. Joo. Joo, kiitoksia. Otetaan pienet kertomistehtävät teiltä ja saatte puhua 1,5 minuuttia. Ja nyt voit valita tästä, mistä sä kerrot. A tai B tai C. Ja saat aikaa 1,5 minuuttia, eli 1,5 minuuttia kertoa. Ja voit ihan hetken aikaa myös nyt miettiä, jos tarvitset vähän aikaa. Heti kun olet valmis, niin saat puhua. Eli esimerkiksi kerro, miten sinä marjastat. Eli joo, joo. Mitä voi olla? Joo, eli mikä on se sun tapa? Menetkö sä perheen kanssa metsään marjastamaan? Menetkö sä joka vuosi, joka päivä, joka viikko? Onko sulla omaa ruokaa mukana, eväät siellä? Oletko teltassa yhden viikon? Mikä on sinun tapa? Okay. Ja mitä marjoja keräät? Voit kertoa. Jos mahdollista, mä voin valitsea. Joo, haluatko Liina aloittaa vai haluatko Maria aloittaa? Hän voi aloittaa, kun hän haluaa. Okei, okei, okay, okay. Joo, no niin. Annetaan Liinalle ensin puheenvuoro. Niin sulla on toi A ja aloita puhuminen. Nyt ole hyvä, mä otan täältä 1,5 minuuttia aikaa. Aika alkaa nyt. Joo. Mä menin mielelläni poimaamaan marjoja. Joskus menin perheeni kanssa, joskus vain minä ja lapseni kanssa. Joka kesä mä menin perheeni kanssa mansikan tilaa. Siellä on ihana paikka ja tosi kaunis paikka. Siellä
me poimme mansikkaa mielellään. Ja meillä on joka kesä on sama rutiini, sama rytmi. Syksyllä mä menin lapseni kanssa metsään poimimaan mustukoita ja sitten tehdään mustikkapiirakkaa vai tehdään smoothia. Ja mun lapsi tykkää tosi kovasti marjoja ja se terveellisiä. Ja minäkin aina joku aamu mä suin purun kanssa mansikka tai mustikka. Kiitos. Mä lisään vielä, koska sä ehdit vielä sanoa. Ja minäkin syön joka aamu. Joo. Tai... Ei joka aamu. Joskus. Joskus. Joo. Aamuisin marjoja puuron kanssa, niinkö? Joo. Joo, se on terveellinen aamupala. Hyvä. Joo, eli mä menen mielelläni poimimaan marjoja, joskus menen perheeni kanssa ja joskus vain lasten kanssa. Ja mä menen veljen kanssa. Ihana, sulla on joku suosikkitila, missä sä käyt. Joo, ja siellä tuossa pitäisi olla poimimme. Siellä on poimimme mansikkaa mielellämme. Noi on hyviä sanoja mielelläni ja mielellämme. Ja meillä on aina sama rutiini. Ja sitten syksyllä vielä teillä on traditio mennä metsään poimimaan mustikoita, tehdä mustikkapiirakkaa. Mä teen myös joka aamu smoothien, johon mä laitan mustikoita. Ja lapset tykkää niistä ja myös minä tykkään niistä. Sä, tossa pitäisi olla vielä O-puuron kanssa. Hyvä. Siitä. Kiitos paljon. Joo. No sit Maria, sun vuoro. Okei, minä valitan B. Okei, okay. Joo. Ja sulle myös laitetaan tämä kiinni. Oletko heti valmis? Joo. No niin, aloita, ole hyvä. Suomessa sienestäminen on joka miehen oikeus. Mutta pitää huoli, että sinet ovat viileinä kasvavia ja et poimi ihan lähellä toisesta asustusta. Minä aina menin suomalainen ystävien kanssa ja minulla, koska haluan juhoja vielä, en ole varmaan, että onko se murkullinen sieni tai onko se suutavia. Minulla on aina pieni viesti mukaan ja minulla on oma kori. Ja minä laitan vanha lehti kuurin pohjolla. Ja aina minä haluan etsiä kantereilla, koska ne ovat herkullisia ja ne ovat niillä on runsaasti vitamiinia ja kuituja. Minä luulen, että se on hyvä mieliololle, että menemme sienemaan metsässä pitkä aika. Okay. Joo, mä luulen, että se on hyvä mielialalle. Onko se mennä metsään yhdessä? Niinkö? Joo. Mielin, että on hyvä ehkä liikunta. Mm-hmm. Joo. Se on samalla myös hyvää liikuntaa, kyllä, ehdottomasti. Hyvää liikuntaa ja ulkoilua ja varmasti poistaa stressiä. Hyvä.
ja Suomessa sienestäminen. Tämä on, Maria, tosi hyvä, että sä aloitit jo heti aika korkealta tasolta, eli sä puhut laista. Suomessa on laki ja nimi on joka miehen oikeus. Ja sä kerrot myöskin siitä, että on hyvä pitää huoli siitä, että sä et poimi kenenkään pihasta mun takapihalta niitä sieniä, vaan ne ovat siellä metsässä. Tuossa pitäisi olla oo, mä taas kirjoitin niin nopeasti. Ja se on myös aika hyvä strategia, että menee suomalaisten ystävien kanssa, koska he tuntevat sienet ja voivat opastaa sua. Et ole itse varma, mitkä sienet ovat syötäviä. Ja sulla on kori mukana, ei mukava, vaan mukana. Ja mä laitan lehden sinne korin pohjalle ja sitten sä etsit kantarelle. Entäs syötkö herkkusieniä tai suppilovahveroita? Minä luulen, että kantareli ei voi ostaa vapaasti, koska kaupassa ei ole paljon kantarelia, mutta minä näin, että kaupassa on paljon herkkusieniä. Joo. Ja minä en tukaa herkkusienestä. Joo. Joo, niitä ne on kasvatettuja, mitä kaupasta saa, mutta sitten metsässä on herkkutatti. Niitä ei ole paljon, mutta se on tosi hyvä sieni ja se on vähän erilainen kuin se, mitä kaupassa on niitä herkkusieniä. Joo. Okei, se ei ole herkkutatti. Minä luulen, että kaupassa on herkkutattia. Joo, ne sellaiset niin kuin valkoiset pyöreät. Joo, monet joo. Grillaavat niitä, tai ainakin mä itse tykkään grillata. Mä laitan herkkutattia ja sitten jotain juustoa sisälle ja jotakin sitten grillaan. Niin. Ne on herkkusieniä. Okei, mutta minä en tukka, koska ne ovat maukumatomia. Joo. Joo, ne tarvii vähän makua siihen lisäksi. Joo, mutta tämä oli myös hyvä, että se on hyvä mielialalle mennä metsään yhdessä. Se on samalla myös liikuntaa. Mä ajattelen, että tämä on aika tai tosi hyvä vastaus, koska sulla on tässä niin kuin monen tason asioita. Sä kerrot sun omista asioista, sä kerrot, mitä sä teet ystävien kanssa, ja sitten sä kerrot myös, mitä se on vähän niin kuin yhteiskunnan tasolla, eli mitä siellä metsässä saa tehdä. Eli aika bueno, tosi hyvä vastaus. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten ihan lyhyt kommentti. Ei tehdä ykitestissä se mielipide on 2 minuuttia, mutta meillä on enää 2 minuuttia aikaa kello 7, niin tehdään ihan niin, että valitse tästä A, B tai C ja kerro ihan lyhyt argumentti, mitä sä ajattelet, mitä mieltä sä olet A, B tai C asiasta. Eli ei 2 minuuttia, vaan ihan lyhyt mielipide. Ja kumpi vaan on valmis ensin. A. Suomalaisten pitäisi arvostaa sitä, että marjoja voi poimia vapaasti metsästä. B. On vaarallista poimia marjoja ja sieniä metsästä. C. Se on marjojen ja sienien poimiminen on hyvää kuntoilua ja ulkoilua. Mitä haluat kommentoida? Haluatko Liina kommentoida ensin? A, B vai C? Voi olla A, mutta en tiedä, onko suomalaiset mielestä vai mitä? Joo, eli mitä sä ajattelet? Arvostavatko suomalaiset tarpeeksi paljon sitä, että marjoja ja sieniä voi vapaasti ottaa metsästä? Mitä sä luulet? Ei tarvitse tietää. Mä luulen, että suomalaiset arvostavat poimia, marjoja voi poimia metsässä vain vapaasti. Mutta uh-huh.
Joo, eli sä voit sanoa, että mä arvelen, mä luulen, en tiedä. Mä arvelen, että suomalaiset arvostavat marjojen ja sienien poimimista metsästä. Joo, okei. Oletko Maria samaa vai eri mieltä? Minä olen samaa mieltä, että suomalaiset pitäisi arvostaa, että heillä on joka miehen oikeus. Mutta minä sanoin ensiksikin, että pitää huoli, että et voi poimia juuri sen miehen pihalta. Ja vain viili kasvavia voit poimia. Mm. Joo. Joo. Mä ajattelen, että on varmasti sellaisia suomalaisia, jotka todella arvostavat ja poimivat niitä marjoja ja sieniä metsästä, mutta on varmaan sitten paljon sellaisia, jotka eivät koskaan mene metsään, että ehkä kaikki eivät arvosta sitä niin paljon. Joo. Mut hyvä, kiitos kommenteista ja laitetaanpa tuohon vielä yksi O, tonne olen, näin. Maria, mitä kohtaa sä haluaisit kommentoida, A, B vai C? C. Joo. Mitä ajattelet? Mielestäni marjojen ja sienien poiminen on sekä hyvä kutsuilua että ulkoilua. Minä, kun ihmiset menevät metsään ja he ovat ehkä puoli tuntia ulkona, tutkimuksen mukaan se on hyvä, se tuli hyvä mieliolo ja rentoolo. Minä luulen, että sienistus ja marjostus innostaa ihmisiä liikkumaan ja retkeilemaan yhdessä. Ja se on terveellistä ja syksy on aika, että kesä on loppu ja kohta talvi alkaa ja se on hyvä idea, että ihmiset ovat pitkä aika metsässä, koska se on lumittomana aikana. Lapsetkin haluavat auttaa aikuisia sienestämisestä. Ja minä luulen, että suomalaiset ovat huvia sienestäjiä. Ovat sienestäjiä, koska he tekevät tämä varhaisikäistä from a young age. Joo. Joo. Se riittää ihan hienosti. Eli mä kirjoitin tähän, niin kuin he tekevät sitä lapsesta asti, mutta kyllä sä voit sanoa, että niin kuin suomalaiset tekevät sitä niin kuin varhaisesta iästä asti, mutta se on vähän ehkä hienosti sanottu, että arkikielellä voi sanoa, että he tekevät sitä lapsesta asti. Hyvä. Okei, kiitos Maria. Liina, oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Olen samaa mieltä, joo. Joo, haluatko lisätä jotakin tuohon, mitä Maria sanoi? Maria on oikein, mutta mä luulen, että luonto tai metsä aina muistuu minulle lapsuudessani. Mä tykkään olla metsässä tosi
jatkuvasti. Mm. Joo. Onko metsä Suomessa ja sun kotimaassa hyvin erilainen? Oliko siellä esimerkiksi sun kotimaassa vaarallisia eläimiä enemmän? Totta kai se on eri. Suomen metsä on eri kuin sama kuin kotimaassa. Me kotimaassa ei ole metsää paljon. Joo. Siellä on maa ja ihmiset kasvaavat vihanneksia tai hedelmiä, mutta ei ole metsä. Joo, eli ei ole samalla tavalla metsää, mutta siellä on paljon maataloutta ja sitten sitä niin kuin ihmiset tekevät, viljelevät maata tai kasvattavat hedelmiä. Joo. Okei, joo. Hyvä. Kiitos paljon teille juttuhetkestä tänään ja nyt alkaa olla syksyn marjat tuolla metsässä. Muistatteko mitä ne on? Nämä on nyt vähän tällaisia oransseja, mutta vähän samannäköisiä punaisia marjoja tulee ihan pian puihin. Voi olla, että olette nähneet jo. Muistatteko, mitä ne ovat? Sellaisia punaisia ja paljon yhdessä ja puussa. Se on puu. Onko se puolukka? Puolukka on niin kuin maassa, mutta nyt mä tarkoitan vähän niin kuin tässä kuvassa. Että ne punaiset marjat ovat puussa ja niitä on tosi paljon. Minä tiedän, mutta mä unohdin, mikä se on nimi. Mäpäs haen teille kuvan tästä, niin ihan pieni hetki. Joo, tuossa lukeekin, se on pihlaja, pihlajan marja. Ahaa. Eli tuossa sanotaan, että se on superruokaa, eli siinä on myös paljon vitamiineja, mutta se on vähän sellainen hapanmarja, eli se ei ole niin hyvän makuinen, mutta esimerkiksi pihlajanmarja tee voi olla hyvä. Voi ehkä kokeilla. Okei, mutta kiitos paljon. Mulla on ainakin tosi kuuma. Mä haluan laittaa tuulettimen päälle ja lähteä ehkä vähän kävelylle tuonne metsään. Mutta en mene poimimaan marjoja tänään. Joo. Mutta kiitos paljon. Laitetaan rekordi kiinni, jos teillä on jotain kysymyksiä, niin voi vielä sitten sen jälkeen kysyä. Kiitos. No moi. Tervetuloa.